On kun merkittävä poimia pimeydestä tähdet? Onko tarkoitus maalata henkiin kyllä? Otta suunta auringosta, taitella siististi aamulla lehti. Pahat teot pois, aje lehtimasta. Lähdetkö huomenta sanomatta ja päivää tervehtimättä? Onhan sulla kaksi kättä, murran leipä ja ruokilinnut. Istu penkille, älä liiku, anna tuulen tehdä, mikä sille kuuluu. Ota vaikka se tänään peittyy huuruun. Ota suunta auringosta, taitella siististi aamulla lehti. Pahat teot pois, aje lehtimasta. Lähdetkö huomenta sanomatta ja päivää tervehtimättä? Onhan sulla kaksi kättä, murra leipä ja ruokilinna. Istu penkille, älä liiku, anna tuulen tehdä, mikä sille kuuluu. Anna niityn niota, vaikka se tänään peitä.